Erittäin mukavaa perjantaipäivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Vai pitäisikö sanoa, että aurinkoista komeaa, mukavaa, mahtavaa perjantaita. No, jotenkin sinne päin, mutta keli on kyllä megalomaanisen mahtavaa. Pikkusen pilviä siellä on, mutta ystävämme ARSKA siellä mollottelee myöskin. Ja ihan tähän videon alkutaipaleelle haluan myöskin ilmoittaa, että älkää ihmetelkö, kun ei kommentit näy. Minä en saa niitä taas kerran näkyviin. Vaikka minä mitenkä painan, että täytyy tarkistaa, tuleeko tuolta. Ei tule ketään. Siis ei tuolta, vaan tuolta vastasuunnasta. Niin vaikka minä mitenkä painan, että hyväksy. Tai poista. Niin mitään ei tapahdu. Elikkä joku bugi kai siellä taas varmaankin on. Siellä olisi kommenttia vaikka ja mitenkä paljon. En saa poistettua kommentteja, enkä saa hyväksyttyä myöskään. Elikkä sitä mukaan sitten, kun alkaa hommat toimimaan, niin kyllä niitä kommentteja sinne pytkähtelee ja pötkähtelee. Ja onnea. Siellä on, ei nyt voi sanoa paljon, mutta joitain suurempiakin voittoja tullut ihmisille. Kommentteja on. Minähän ne tietenkin näin sieltä, mutta kun minä en saa näkyviin niitä kommentteja teille muille. Niin mitä olen lueskellut, niin siellä on kyllä aika mukavia pommeja mätkähdellyt. Ja depotkaan ei ole olleet ihan mitään älyttömän suuria, että 100-200 ja on semmoista 2500 euron kotiutusta tullut. Elikkä paljon onnea teille. No niin, sitten jatkin tässä kukas. Ja just rupes tuulemaan. Lähteekö tää lentoon? Lähteekö tämä lento? Niin ajattelin tämmösen pienoisen huikopalan tässä nykästä naamariin. Tää on hetkinen kebab jauheliha jalapeno. Vaikkakaan nämä nyt ei taida ehkäpä jalmareita olla, vaan nämä on niitä peperoneja. No, menköön tällä kertaa sitten jalmarssoneina. Kyllä. Semmonen huikopalan tynkä. Joo, ei tässä tämän kummempia. Itselläkin pelit rullailleet ihan okosti. Okosti. Ei mitään maailmaa mullistavaa, mutta ei myöskään mahdotonta monttua ole. Elikkä siinä mielessä ihan mukava juttu ja tiljanne toljanderi. Joo, tosissaan tästä olin kuulevinani äsken, että täällä joku olisi käppäillyt, mutta se varmaankin kuului sitten tuolta. Siellähän niitä ihmisiä onkin. Niin. Tällä lailla. No, saa kai täällä kuvailla, vaikka sieltä nyt joku tulisikin. Kaikki ei vaan ymmärrä, että mitähän täällä oikein heilutaan kameran kanssa. Jes, mutta ei kuulkaas tämän kummempia. Minä alan vetelemään tämän tästä kituusiin ja jatkan sitten päivän askareita ja matkaa tässä. Niin. Paljon onnea tosissaan. Siellä on hyviä pommeja tullut ja kotiutuksia ihmisille. Ja onnea myöskin, nyt jos viikonloppunakin pelailette, niin todella paljon onnea. Ja toivotaan, että tulisi ehkäpä jollekin sieltä joku jackpotti vaikka nasahtaa muutaman miljoonan. Niin kyllähän se semmonen olisi ihan mukava mällykäinen. Karka on ollut kyllä lämpöisenä itselle ainakin. En minä paljon muuta pelaakaan kuin karkkaa. Jees. Mutta hei, ei kuulkaas tämän kummempia. Näihin upeisiin kuviin ja tunnelmiin. Burr!
Morjentes.